Ja hyvää päivää kansalle! Siitä onkin vähän aikaa, kun täällä ollaan oltu. Ollut tässä vähän kaikennäköistä muuta. En sen enempää viitti. Enkä jaksakaan nyt alkaa selittelemään, mitä tässä on tapahtunut, mutta kumminkin. Täällä ollaan. Mitä kuuluu? Long time no BBC, vai miten se menikään sitten taas? En muista. Mutta joo, mihinkään me ollaan jääty. Nälkä ainakin on. Nälkä joo. Paistellaan vähän pyffiä. Siellä onkin jo parit valmiina, niin saadaan skruudailtua ne tosta noin. Ja sitten voitais vaikka lähteä vähän tuohon pihalle henkailemaan. Joo, tosiaan ollut tossa taas taukoa vähän kaikesta pelaamisesta itse asiassa. Ollut vähän sairastelua sun muuta tässä. Niin, ei oikein oo pystynyt eikä jaksanut pelaa mitään. Mutta nyt sit ajattelin ilahduttaa teitä näin keskellä viikkoa ja latailla taas yhden videon. Mites on viikko alkanut? Se on nyt keksiviikko, ei kun keskiviikko. Niinhän se olikin. Ja nyt meidän pitää muuten laittaa joku maamerkki tähän näin. Mä löydän sit tästä kotio. Niin, miten se viikko... Oho! Wow! Viikko on alkanut jo. Mitä se touhunut? Kohta on taas viikonloppu. Mulla on vapaa viikonloppu, mutta mulla on antibiootit päällä, niin jää juhlimiset juhlimatta, mutta minkäs teet? Parempi se on itsensä parantaa kuntoon ennen kuin sit lähtee riekkumaan taas. Sitten tarkempaa informaatiota en nyt viitte alkaa kertoa, että mitä on sattunut ja näin, mutta ne, jotka tietää, niin tietää, ja muiden ei sit mun mielestä välttämättä tarviikkaan tietää. Nyt tästä olemaan sen sisällä täältä. Ja tälleen näin. Eikö tästä mennä sisälle kyllä, kun meillä pitäisi olla ihan oma reittikin sinne alas. Oho. Aika maasta. No kai mä sit kaivan sinne. Tai mä sit kierrä portaat vaikkapa. Tortsuja olisi tietysti ollut hyvä olla mukana, mutta minkäs teet? Uskaltatko tosta? No en mä vittu vielä. On taas noin hiekat, mitä olin tuolla. Joo, laitetaan tohon vaikka tommonen. Sama se sinänsä. Lomasuunnitelmista, mitä meinaatte dusailla. Olisikin vaan kuulu. Ei vittu. Ei vittu. Tiat. Mä unohdin koko hommu. Joo, no ei se mitään. Onneksi oli täällä kämppä. Siihen meni puut ja kaikki. Oi pieru. Joo. Sitten lähdetään uudestaan kerää puut. Ei siinä muu auto. On nyt me päästään sinne takaisin, mutta siinä ei mitään hyötyä sinänsä ole, koska meidän on tavartuessa kyllä takaisin. Mihinkään, kumpaakaan. Ui! Oliko se tänne taaksepäin? Muistaakseni joo.
Niin, lomasuunnitelmia. Kohta loppuu koulut. Onks siistiä? Mä muistan ainakin skidinä itse. Sen parempaa juttua ei ollutkaan kuin koulujen loppuminen. Se oli niinku se paras juttu vuodessa. Pojalle loppuun, tarha pari viikon kuluttua. Sitten me lähdetään lomalle. Joo joo. Tälleen näin. Sitä kyllä odottaa innolla. Itä. Sitten tulee varmaan ehkäpä Landelle lähettyä kyläelämään. Missäkä mukamatta? Missä mun kamatta? Ei näe. Mä luulen, että ne tulee takaisin. Voi vittiot. Ei ne sit tullut takaisin. Tai ei ollut enää täällä. Oi. Kukka. Taisin viimeksi kysyä täältä, mikä on parasta kesässä. Joo, omat jututhan oli ne kalastaminen ja no, yleensäkin lämmin aurinko. Ja tälleen näin, ne on ne mun jutut. Ollut aina. Hups, nyt ei muuten ole ihan takuita mistä tultiin. Olisiko se ollut tuolta? Mennään vähän vilkaseen. Ja puitahan me nyt saadaan siitä kämpän vierestä vaikka kuinka paljon. Niin periaatteessa tarvitsisi sitä pidemmällä lähteä kerää puutakin. Aha. Jossain tossa maan alla zombi. Ja siellä oli vähän asiakin meillä. Laitetaan tosta porit kanat. Kyseltiin tossa, että kuinka pitkä pelisarja tästä on tulossa. Mä en osaa yhtään sanoa siis. Mä pelaan tätä silloin, kun mun tekee mieli. Mä en lupaile mitään päivämääriä. Että kuinka monta kertaa viikossa tai kuussa tai kerran viikossa vai mitä mä teen näitä. Mä teen silloin, kun mun tekee mieli tehdä. Mä en viitti ottaa mitään painetta tästä. Ja näin, niin tuolla siellä. Niin. Ei kannata kysellä semmoista, että mä teen tästä sarjasta niin pitkän kuin tästä tulee. Ja yritän totta kai nyt silleen, että pääsis endiin ja näin, mutta mun vauhdilla se tulee kestämään. Kyllä aika varmasti. Melkoisen pitkään. Ja tälleen, niin älkää hätikääkö siis. Maltti on valttia. Tästä tulee kyllä video, mutta mun aikataulutukset muun elämän kanssa saattaa olla vähän niin ja näin. Tosiaan, kun pitänyt vähän pelitaukoa muutenkin tässä, niin osiksi omien juttujen takia, osiksi Aurvanan juttujen takia, niistä en sen enempää viitti kertoa, koska ne on hänen asioitansa. Ja näin, niin. Ja omista kerron sitten jossain vaiheessa, jos haluan. Kyllä näitä nyt tulee siis ainakin, no mä voin luvata nyt,
sen verran, että tällä viikolla tulee nyt tämä. Ja ehkä, jos mä oon kotona viikonloppuna, niin sit tulee viikonloppuna yksi. Mä en lupaa mitään. Koska mä en tiedä vielä mun viikonlopusta sen enempää. Ja sit ensi viikolla mä koitan tehdä yhden. Ja sitten ennen meidän reissuun lähtöä mä koitan tehdä yhden vielä. Mutta katsotaan fiiliksen mukaan. Et näillä nyt, mä en näitä kahta lupaa mitenkään, mutta mä koitan innostua sen verran ja saada aikaiseksi. Ja joo. Dörtsi bossa ja vetää zetaa. Joopa joo. Ja niin. Mitäs ootte mieltä, pitäisikö Dotasta tehdä pelivideoita? Joo, mä tiedän Space247 ja muutama muukin tekee, ainakin yksi muu tekee niitä. Tiedän, mutta haluaisitteko te nähdä, että mä pelaan sitä? Mutta sitä tulisi sit varmaankin sitten, kun Aurvana on taas. Et mitä mä teen? Noin ja noin. Sitten kun Aurvana on taas kondiksessa, niin sit varmaan voitais tehdä taas jonkun näköistä pelivideo siitä. Mutta siinä nyt en tiedä kauan kestää. Nyt siellä on. Sit heitetään noi tonne. Okei, siellä on paljon hiiltä, mutta noin, saadaan vähän tuikkujakin tehtyä sit samalla. No, johon lakas. Niin. Tätä kakkosta haluaisin kuvata. Joo, myönnän. Koska tykkään pelaa sitä, mutta siihen tarvittais nyt sit. Jos että se Aurvana tulisi takaisin, tai pystyisi pelaamaan taas siis. Ja sitten todennäköisesti kaivattaisiin myöskin lisää peliseuraa. Jos oot täysikäinen ja tykkäät pelailla Dotaa, niin ota yhteyttä. Joko täällä tai sitten vaikka Steamin kautta, sielläkin Samonimellä löytää. Ihan semmonen Pennywise the Clown -naama siinä kuvassa, niin se on minä. Oikeat Samo sitten, niin löydätte sit sieltä. No niin, täältä löytyy lisää hiiltä, hyvä. Videoblogista todennäköisesti jonkunnäköistä tuun tuossa lomareissulla pitämään, jos innostus riittää ja aika ja mahdollisuudet rauhassa kuvailuun. Tosiaan videokamera ei tosin ole, eikä järkkäriä, että puhelimella tulisi sitten. Ja se nyt ei koskaan ole huippulaatusta, mutta parempaa nyt ei tähän hätään pystytä kun se. Ja katsotaan sitä nyt sit loman aikana, että mitä pystyy tekemään ja mitä ei. Mutta ehkä jotain lyhyitä päivityksiä päivän tapahtumista voi tulla
katsotaan nyt. Sitä sitten. Tosiaan. Niin, no ei tässä mitään se kummempi ole tapahtunut, että itse on vähän sairastellut tässä ja... No niin, hyvinhän se meni taas. Se meni just niin kuin Strömsössäkin. Ja niin tuollakin oli Aironi. On ruoanallakin nyt jotain juttuja menossa, mutta niin kuin mä sanoin, niin mä en niistä höpise, koska ei liity ei mun asioita, niin mä en niistä puhu. Se on ihan viimeinen asia, alkaa puhua toisten asioista. Ja tota... Joo. Missäs ne oli ne raudat? Tuolla. Tänään tuli muuten ihan mieletön jalkapallouutinen tietoon tossa just vähän aikaa sitten, tai tossa aamusta. Arsenal ja Manchester City on tulossa Helsinkiin pelaamaan ensi elokuussa harjoitusottelu. Aivan mieletöntä. Mä oon Arsenalin fani ollut ihan pikkumuksusta lähtien, niin se on niinku pakko nähdä. Siitä ei niinku tingitä. Et siihen nyt säästetään sit vaikka rahaa, jos on pakko. Oho. Täällä on muuten oikeesti ihan törkeänä väkeä. Vähän tää on iso paikka. Huhu. Pois. Raudat sulamaan ja... Niin, ja sit mä sain puheen... Niin, mä taisin... Oho! Näittekö te? Se on nyt sika hengailemassa. Niin, olis tikkuja. Oli. Vois tehdä melkein... Miekan... Kai ootte käynyt seikailemaan meidän Left 4 Dead ja Eetu ja Joken kanssa. Ne on aika hauskoja settejä meinaa. Jos sitten joo, niin Eetun EEDD Plays kanavalta löytyy niitä settejä ja ne on kyllä hauskoja. Ja niitten tekeminen on ollut mielettömän hauskaa. Joo. En mä tiedä mistä nyt taas höpöttäisin täällä. Tosiaan nyt kesän suunnitelmia olisi kiva kuulla täältä. No niin joo, sen verran voi kertoa tässä näyttää, että vähän niinku tupakkalakko päällänsä. Olen mä nyt viimeisen vuorokauden aikana 2 tupakkaa polttanut. Muutama on mennyt pari vuorokautta sitä ennen nikotiinilaastareilla. Et tämmösen aloitin tossa. No oikein oli vähän pakkokin, mutta kumminkin. Et tämmösen tossa päräytti päällensä ja
Täytyy mennä, että on aika jees. Yllättävän helppoa oli noin pari päivää tossa ihan ilman tupakkaa, että en olisi uskonut, että niin helppoa olisi ollut. Et tota, kyllä nyt ainakin tulee vähennettyä sit noitten laastareiden avulla, että en mä usko, että mä kokonaan nyt seti voin lopettaa, mutta vähentää nyt ainakin. Saas nyt se tavoite sit tässä kesän aikana, että saisi vähennettyä ja sit jos syksyyn mennessä saisi vaikka lopetettua, niin se on aika jees. Mutta hitain askelin, hui hylvetti. Pikkuhiljaa. Tuolla käytiin ja siellä räjähti ja kuoltiin. Mutta ei sinne tarvii mennä enää. No, kohta tulee muuten iltakin. Pitääkin syödä. Mennään katsoa vähän, onko tässä jotain kylänpoikasta, minkä voisi vaikka farmata. Nyt sit mulle on turha tulla muuten sanoa, että tuu pelaa lolia, että se on parempi. Mä oon pelannut lolia ja tota, voin sanoa, että mun makuun se peli ei ole niin paljon kuin Dota. Että Dota on se mun juttu enemmänkin ollut tässä MOBA Warsissa niin sanotusti. Osani on lollistakin saanut ja en tykännyt niin paljon kuin Dotasta. Ja Honi-taustaa löytyy, että Honin kautta periaatteessa mobile-peleihin tutustuin alun perin silloin Closed Betassa jo. Sitten tulikin hakattua ihan melkeinpä julkaisuun asti. Ja sitten tuli lolli. Sitä en innostunut oikein pelailee, kun oli vähän niinku vovit siinä sit päällänsä. Nyt sit kun lopetti WoWin, niin tuli semmonen olo, että niin, toi Dota 2 tosiaan, että mä sain sen jo tossa joku aika sitten ja innostus heräs sit siihen ja sai ihan hyvän pelikaverin, niin mikäs siinä? Se on ihan tyrkeen siistiä mun mielestä. Oho, zombeja, skelejä, pieni armeija muodossa. Tulkaa vaan kaikki sieltä tänne aurinkoon, hyvä tulee. Sami Sedelle energiaa, tai noita expaa vaan, pyrusti. Nää sotii keskenään täällä, hyvä. Sinne. Jos on sinne, niin mä syön. Se olikin viimeinen piffeli. No on tossa noin kanat. Ihmeen vähän nuoli.
Toi. Tule, tule. Au. Joo, mitäs sitten? Jotain mun piti tehdä tässä. Eikö niin joo? Totta. Onis mulla puuta, niin toi. Piti vähän ison laajentaa tätä kämppää itse asiassa. Ajattelin, jos tekis toisen kerroksen tohon ja nostais tota kattoa muutenkin jo. Tämä on pieni eräkämppä ei kuulemma tarpeeksi hyvä. En ymmärrä miksei. Tai sit joku ei vaan ymmärrä hyvän päälle. Sekin on mahdollista. Vink vink röpöselle vaan. Tuliko se kirves sieltä? Ei. Ei kun niin mä unohdin ottaa sitä. Aivopierua heti aamupäivästä. Joo, kyllä nyt on aamupäivä, ei aamu sentäs. Mä kyllä heti aamusta sais tähän hommaan. Mä en oo aamuihmisiä koskaan ollut, enkä tule olemaan. Näin vihaan aamuja itse asiassa. Mä oon luonnehdittu joskus karviseksi. Tai masiksi. Tai niiden sekoitukseksi. Jos ette tiedä kuka on masi, niin on. Kattokaa siellä. Tää on hieno mies. Karviseksi mä itseäni kuvailisin ehkä eniten, koska mä rakastan lasagnea niin kuin Karvinen, vihaan maanantaita niin kuin Karvinen ja vihaan aamuja niin kuin Karvinen. Mä voisin sanoa, että meissä on aika paljon yhteistä sen kissan kanssa. Mites mä nää rappus nyt sitten oikein tänne asettaisin siinä. Just, ei ihan noin. No ei nyt ihan noinkaan. Perkeleen laki. Ei. Eikö niin, pitäisikö sinne heittää ehkä jotain alle, niin se voisi onnistua paremmin. Että jos olisi graven, niin se voi onnistua vähän helpommin. Laitetaan toi pois. Noin. Sitten palataan toi tuot pois. Tossa joo. Sitten näkataan tonne alle parit. Näetään toi tohon. Joo joo. Kyllä tää tästä taas. No ei sitten.
Kaupa, joo, hei tota... Mitäs? Vain tässä on ollut ihan liian ehkä, on taas hiljaa. Ei ajatus kulje. Aivot ihan jumissa. Niin. Me voitais lopettaa itseasiassa tähän. Ja... Mä toivon, että kertoo sitten... No... Mulle nyt sitten, että minkälainen... Yläkerta me tehdään tähän. Ei tehdä nyt kattoa tähän valmiiksi, vaan te ihmiset kerrotte mulle, mitä tehdään tai toisen kerrokseen ja minkälainen siitä tehdään. Joten me lopetetaan tää tähän. Kiitos, jos katsoit. Ja se on Mortonki.